joulun taikaa Yhdysvaltojen tyyliin. Jouluyö alkaa nyt kello 12. Täällä on taivas täynnä raketteja joka puolella. Näin alkaa joulun pauhaa Yhdysvalloissa. Isoimmat raketit meni justiinsa, mutta jatkuu vielä edelleen täällä. Ja sitten ehkä uutena vuotena myös jatkuu. Sitten on vasta niin kuin kunnon pamauttelu ja uuden vuoden pauhaa. Kyllä, täältä lähtee. Tervetuloa joulupuukille vaan, sanovat kaikki. Näin näkee joulupuukki Reen kanssa löytää Yhdysvaltoihin. Aamuyöstä alkaen joulupäivänä. Ja niin edelleen. Kyllä, ei muuta kuin rakkauden ja elinvoiman täyttä joulua kaikille sinne. Ja hyvää vointia ja musisointia. Joo, me jatketaan täällä. Nyt on niin paljon savua, ettei ihan kaikki näe. Anyhow. Hyvä meininki alkakoon. Merry Christmas from the United States.